Morjes, mun nimi on Sampsa Kurri. Tällä kertaa meillä olisi saapunut AMD:ltä pitkään odotettu, paljon hypetetty Radeon RX Vega. Katsotaan vähän mitä pakkauksesta löytyy ja otetaan ensituntumat näytönohjaimesta. Joo, eli IoTechin testiin on nyt tällä viikolla saapunut AMD:n uudet Radeon RX Vega pelinäytönohjaimet. Meillä on tullut testiin tämä suorituskykyisempi 64-malli ja lisäksi meillä on sitten vielä toi 56-malli. Katsotaan tällä videolla nyt tämä suorituskykyisempi 64-malli toimitettiin tämmöisessä erikoislaatikossa. Tämä ei ole myyntipakkaus, vaan tämä on joku ehkä ton special sen kalliimman metallikuorisen Special Editionin myyntipakkaus, tai en tiedä onko, mutta tämmöisestä joka tapauksessa lehdistölle tai medialle nyt toimitettiin. Joten, ja katsotaan vähän miten täältä aukeaa tämmönen luukku, koitetaan olla nyt enempää, joo, täältä aukeaa tämmönen takakansi ja sivukannet. Ensimmäisen täältä nyt osuu käsiin tämmönen lasinen Radeon RX Vega koriste. Tuolla on sisuksissa Vega logo ja täällä on Radeon RX Vega teksti. En tiedä mikä tämän funktio on, että pitikö tässä olla semmonen aikaisemmin esitelty hologrammi-näyttö, joka antaisi jotain informaatiota ajuripäivityksistä tai tommosista, mutta ilmeisesti semmoista nyt ei ole tullut, ja AMD onkin ilmoittanut, että semmoista ei ole tulossa nyt RX Vega näytönohjainten mukana. En tiedä, onko semmoinen pitänyt tulla, onko suunnitelmat muuttunut, mutta meillä nyt on tämmöinen lasinen jööti sitten se mukana. Avataan ensin näitä. Täällä on tämmöinen lehtinen, kirjainen, ihan tyylikäs tämmöinen, en nyt oikein tiedä, mainosmarkkinointimateriaali hienoilla kuvilla, jos hehkutetaan tätä Vegaa ja näytetään tätä metallikehyksistä limited edition mallia. Ei tässä ei ole sen ihmeempää. Hienoja kuvia ja ominaisuuksia. Ja. Joo, ei siinä sen ihmeempää. Täältä löytyy toiselta puolelta löytyy tämmönen toinen laatikko, jossa on, jos mä saan tän irti täältä jotenkin. Tässä laatikossa sitten on sisällä itse Vega grafiikkapiiri, eli tässä on itse Global Foundriesin 14 nanometrin FinFET-prosessilla valmistettu grafiikkapiiri, rakentuu 12,5 miljardista transistorista ja tässä on kaksi pinoa HBM2 muisteja, yhteensä 8 gigatavua. Ja nämä HBM2-muistit ja tämä grafiikkapiiri on sijoitettu tämmöiselle piistä valmistetulle Interposer-alustalle ja ne kommunikoi sitten keskenään tässä lähellä toisiaan. Näiden HBM2-muistien ansiosta pystytään piirilevyltä säästämään paljon tilaa, koska ne on integroitu tähän grafiikkapiirin yhteyteen, mutta silti nämä Vega-näytönohjaimet on ihan tavallisen kokoisia, koska jäähdytysratkaisu yksinkertaisesti vaatii niin paljon tilaa, eli se siitä hyödystä näistä pelinäytönohjaimista. Tästä on kyllä esitelty pienempää nanomallia, joka tulee varmaan sitten markkinoille jossain vaiheessa vähän alhaisemmilla tehoilla. Sitten täällä on tämmöinen kuminen, joku ranne juttu, jolla varmaan, en tiedä, suorituskyky, pelikokemus paranee sitten. Sitten täällä on muutama Vega-tarra, tämmöistä perussälää. Tää on nyt ihan jees tää grafiikkapiiri, jos nyt ihan rehellisiä ollaan, tämmöistä ihan jees. Jees, ainakin helposti otettuu kuvat. Tässä muuten nyt vielä näkyy, että en tiedä näkyykö videon, tässä on tekstit Made in Taiwan, ja täällä on valmistusviikko vuosi 2017 ja viikko on 18, eli tää olisi sitten niinku tuolla jossain toukokuun tienoilla olisi valmistettu tämä grafiikkapiiri, eli
Vähän on myöhäiseen ehkä, myöhäiseen nyt on ehkä mennyt nämä vegan setit tässä, kun Q2 piti jo julkaista. Sitten täällä ei ole mitään. Viimeisenä sitten tämä itse näytön ohjaaja, joka on tässä tämmöisessä vielä erillisessä pahvilaatikossa. Otetaan täältä auki. Eli meille saapui tämä, ja mullekin medialle suurimmalta osalta ilmeisesti on saapunut tämä kaikkein edullisin Radeon RX Vega 64 perusmalli. Tänne veroton suositushinta Yhdysvalloissa on $499, eli käytännössä se tarkoittaa Suomessa, mä sanoisin, että kyllä hinta tulee olemaan varmaan reilu 500 € julkaisun yhteydessä, jos ei enemmänkin. Kortti saapuu myyntiin 10. päivä, eli maanantaina. Nyt ollaan lauantaissa, eli parin päivän päästä pitäisi saapua myyntiin. Mä vähän kuullut ennakkoon semmoista huhua, että Pohjoismaissa alkuun myyntiin tätä pelkkää referenssinäytönohjain tarjoaisi Komplet, jonka pulju on ilmeisesti, onko toi Webhallen jo niiden pulju. Ja näin mä oon ymmärtänyt, että muut ei tätä referenssinäytönohjain edes saisi julkaisuyhteydessä myyntiin. Sieltä tulee sitten myöhemmin myyntiin kyllä näitä näytönohjaajan valmistajien omia malleja, ensinnäkin tähän referenssisuunnitteluun perustuen, ja sitten tulee ihan noita custom jäähdytysratkaisulla ainakin tulee sitten myyntiin jossain vaiheessa. Asus on jo omansa esitellyt, ja eiköhän MSiltä ja Gigabyteltä ja Safarilta näiltäkin ole tulossa, mutta ne on tulossa joka tapauksessa myöhemmin, mutta 10. päivä tulee myyntiin nyt jostain, saa varmaan ostettua ainakin tämä referenssi, perusmalli. Sitten tulee niitä Radeon Pack-paketteja, jossa on sitten mukana näyttöä ja näyttöä siellä nyt ainakin oli. Mitäs muuta siellä mahtoi olla? Täytyy tuossa tarkistaa jossain vaiheessa. Mutta kalliimpia niitä Radeon Pack-malleja ja Limited Edition-malleja, jossa on sitten metallikuorinen tämä. Tämä on muovia, mutta ne on metallikuorinen, semmoinen hopeenvärinen ja täällä oli punainen R-valaistu koriste. Mutta keskitytään nyt tähän meidän näytönohjaimeen, joka on saapunut. Tämä on saapunut meille keskiviikko-iltapäivällä. Threadripper-artikkelit saatiin pihalle torstaina, joten tässä on nyt ihan hurjat perjantai, lauantai, sunnuntai, osa maanantaita aikaa testata näitä kahta näytönohjainta. Et jos otetaan itse näytönohjain tästä nyt vielä vähän tarkempaan käsittelyyn, niin täällä on perässä radiaalituuletin, joka imee ilmaa kotelosisuksista, puhaltaa ne täältä näyttöliittimen yläpuolella tuloskotelosta. Tämä on täysin umpinainen, eli hirveästi ilmaa ei kiertoon enää kotelon sisälle palaa. Täällä on valaistu Radeon logo täällä päällä. Sitten kaksi 8-pinnistä PCI Express lisävirtaliitintä. Näytönohjaimen TDP-arvo on huimat 295 wattia, joten virransyöttö on oltava kunnossa. Täällä on virtaliittimen takana tämä GPU-TAC-ledinäyttö, joka ilmaisee grafiikkapiirin käyttöasteen. Ne ledit saa asetettua punaiseksi tai siniseksi näillä kytkimillä. Sitten täältä löytyy BIOS-kytkin. Oliko tässä joku turbotila ja joku normaali tila, että saiko täältä vähän jotkut kovemmat kellot käyttöön täällä. Toisen BIOSin ilmeisesti kovemmilla kelloilla taisi saada täältä käyttöön. Näyttöliittimin täällä on kolme DisplayPort-liitintä ja sitten täällä on yksi HDMI-liitin. Nyt sitten vielä tämä Vega 56, eli vähän edullisempi, $399 suositushinnalla, verottomalla suositushinnalla Yhdysvalloissa myytävä näytönohjain, joka sitten Suomen 24% alvilla niin on semmoinen €420, eli siihen GeForce GTX 1070 nykyiseen hintaluokkaan sijoittuva näytönohjain. Tämä nyt on käytännössä täysin identtinen kortti, ja oikeastaan ainoana erona tässä on, että grafiikkapiiristä on noita laskentayksikköjä tiputettu 64-56, eli tässä Vega 64 on käytössä täys grafiikkapiiri 4096 stream-prosessorilla, ja tässä niitä nyt sitten oli
Tässä niitä nyt sitten oli joku 3500 tai jotain sinne päin. Ja vähän siinä on sitten samalla joutunut karsimaan ne tekstuuriyksiköistä ja mitä siinä sivussa, karsimisen sivussa sitten meneekin. Mut joo, tämmöiset on nyt tullut IoT:kin testiin. Näitä nyt hikipäässä tässä testaillaan, tai itse asiassa onkin jo testattu. Suorituskyvystä ei nyt valitettavasti voi tässä yhteydessä vielä mitään paljastaa, että sitä täytyy odotella maanantaille. Samoin lämpötilatestit, tehonkulutustestit, melumittaukset, ylikellotustestit luvassa. Sen verran voin nyt tässä sanoa ihan suoraan, että jotain huhuja on tuosta Ethereumin mainausnopeudesta liikkunut. Aika hurjakin lukemia, niin ihan suoraan sanottuna täyttä paskaa. Tässä on nyt sitten vielä tämä Vega 56, eli vähän edullisempi, $399 suositushinnalla. Verottomalla suositushinnalla Yhdysvalloissa myytävä näytönohjain, joka sitten Suomen 24% alvilla niin on semmoinen 420€. Eli siihen GeForce GTX 1070 nykyiseen hintaluokkaan sijoittuva näytönohjaaja. Tämä nyt on käytännössä täysin identtinen kortti. Ja oikeastaan ainoana erona tässä on, että grafiikkapiiristä on noita laskentayksikköjä tiputettu 64-56, eli tässä Vega 64 on käytössä täys grafiikkapiiri 4096 stream-prosessorilla, ja tässä niitä nyt sitten oli joku 3500 tai jotain sinne päin, ja vähän siinä on sitten samalla joutunut karsimaan ne tekstuuriyksiköistä, ja mitä siinä sivussa, karsimisen sivussa sitten meneekin. Mut joo, tämmöiset on nyt tullut IoT:kin testiin, näitä nyt hikipäässä tässä testaillaan, tai itse asiassa onkin jo testattu. Suorituskyvystä ei nyt valitettavasti voi tässä yhteydessä vielä mitään paljastaa, että sitä täytyy odotella maanantaille. Samoin lämpötilatestit, tehonkulutustestit, melumittaukset, ylikellotustestit luvassa. Tämmöinen unboxaus ja katsaus näytönohjaimia tällä kertaa. Nyt jatketaan testejä ja toivotaan, että saadaan maanantaina nyt sitten mahdollisimman kattavasti testiä pihalle ja katsotaan nyt vähän missä laajuudessa nämä ehditään tässä muutamassa päivässä testaamaan. Joka tapauksessa sitten jos ei ehditä ihan kunnolla kaikkea testaamaan eri resoluutioilla näin, niin sitten jatkojuttu luvassa pikimmiten. Mut joo, ei mitään. Kiitoksia katselusta ja palataan seuraavalla videolla asiaan.